muutimme perheemme kanssa Kuopioon 80-luvun lopulla ja silloin sain työpaikan vastaavana työterveyshoitajana lääkärikeskus Säveristä, joka oli pieni kuopiolainen lääkärikeskus. 90-luvun pankkikriisi ja lama ajoivat sen yrityksen taloudellisesti kuilun partaalle ja hallitus päätyikin sitten vaihtamaan toimitusjohtajaa ja tarjosi minulle sitä tehtävää oman työni ohella. Yhden yön asiaa mietittyäni päätyin tarttua haasteeseen ja otin minulle tarjotun tehtävän vastaan. Työskentelen Mehiläisen, Kuopion, Kajaanin, Joensuun, Iisalmen ja Pieksämäen yksikön johtajana. Teen töitä Kuopiosta käsin, mutta käyn näissä kaikissa yksiköissä säännöllisesti. Onneksi minulla on Dream Team, eli näiden yksiköiden palvelupäälliköt, jotka hoitavat yksiköiden arjen niin, että voin huoletta tehdä töitä täältä Kuopiosta käsin. Uran alku oli hyvin haastavaa aikaa. Ei ollut ollenkaan helppo nousta hoitajaroolista toimitusjohtajaksi. Yrityksen talous oli tiukalla ja vahvalla yhteishengellä ja tahdolla säilyttää työpaikkamme, niin pelastimme sen yrityksen. Vuonna 1998 juhlimme Säveri 50-vuotisjuhlia näyttävästi Kuopion kaupungintalolla ja se oli meille kaikille todella iso asia. 2000-luvun alussa Mehiläinen aloitti laajenemisen muualle Suomeen ostettuaan ensin Turusta turkulaisen tohtoritalon. Mehiläisen johtajisto tuli myöskin Kuopioon ja tekemään kauppoja yhdestä pienestä lääkärikeskuksesta. Viime metreillä kuitenkin myyjä perääntyi ja kaupat jäi tekemättä. Pettyneet Mehiläisen ostajat törmäsivät sitten Säverin hallituksen jäseneen, joka kertoi, että hänellä olisi tiedossa hyvä ostokohde. Tämän jälkeen pyörät lähtivät hyvin nopeasti pyörimään ja 2002 Mehiläisestä tuli Säverin omistaja. Olen tämän 30 vuoden urani aikana kokenut pienen yrityksen identiteetin ja yrittäjähenkisyyden sekä ison konsernin, vahvan konserniohjauksen, jossa kaikki tehtiin varman päälle. Viimeiset vuodet ovat Mehiläiselle olleet vahvaa kasvun aikaa. Tehtävänkuvani on kovasti laajentunut ja vastuu on myöskin kasvanut. Toimintaa ohjaa tällä hetkellä kaksi Mehiläisen perusarvoa, kasvu ja yrittäjyys. Mehiläisellä on hieno vanha historia, juuret vahvasti suomalaisessa yhteiskunnassa ja startup-yrityksen henki. Ajanhallinta tulee itsensä johtamisen kautta ja on tärkeää pitää huolta palautumisesta ja riittävästä vapaa-ajasta. Palautumista voi olla ihan pieni hetki työpäivän keskellä. Se voi olla mukava lounas hyvässä seurassa tai leppoisa kahvihetki. Vapaa-aikana pyrin liikkumaan säännöllisesti, sitä kautta huolehtimaan itsestäni. Parasta työssä on vastuu ja vapaus ja vahva tekemisen meininki. Yksikään päivä ei ole samanlainen ja aamulla töihin tullessa ei koskaan tiedä, mitä päivä tuo tullessaan. Mehiläisessä on tällä hetkellä hyvä pöhinä, joka ulottuu tänne yksiköihin saakka. Parasta työssä on myös olla ylpeästi paikallinen mehiläinen mukana kaupungin arjessa. Oli se sitten mukanaoloa yrityselämän tapahtumissa tai yksittäisen ihmisen kanssa. Merkitsee sitä, että saan olla mukana kehittämästä suomalaista sosiaali- ja terveydenhuoltoa yhdessä Mehiläisen kanssa.